Tervetuloa toveripäivälle osanottajat. Ja sitten lopetamme siinä vaiheessa, kun kaikki on saaneet sanansa sanottua ja vastauksetkin toivottavasti saatu. Näin. En aio tätä paljon enemmän moderoida kokenut luennoksi ja hoitaa tämän tästä eteenpäin. Pyydettiin puhumaan tästä Suomen tämänhetkisestä talouskriisistä, jos sitä nyt kriisiksi voidaan nimittää. Eli ensiksi katsotaan hiukan ihan yleisellä tasolla näitä Suomen talousongelmien taustaa. Ja sitten sen jälkeen tarkastellaan sekä kahdesta näkökulmasta. Yhtäältä siitä näkökulmasta, voidaanko Suomen talouskriisiä pitää niin sanotusti rakenteellisena kriisinä, ja sitten toisaalta siitä näkökulmasta, että voidaanko Suomen talouskriisi, mikä meidän pitää tavallaan tämmöisenä niin sanottuna kysyntäkriisinä, kokonaiskysynnän vajauksista johtuvana talouskriisinä. Ja sitten sen jälkeen pohditaan sitä, että millaisia poliittisia seurauksia siitä tulee, tulkitaanko se kriisi sitten rakenteelliseksi kriisiksi vai kysyntäkriisiksi. Väittäisin, että sillä on huomattavan iso merkitys tämän talouspolitiikan kannalta, että niin kuin, miten me puetaan tämä talouskriisi. Ymmärretäänkö me se nimenomaan rakenteellisena ongelmana vai ymmärretäänkö me se ongelmana, joka liittyy investointiasteen romahtamisesta ja kokonaiskulutuksen romahtamisessa seuraavana kriisinä. Sinne nimenomaan se tarina se ohjaa sitä politiikkaa. Analyysit siitä, että mistä tämä kriisi johtuu, on taustalla siinä, minkälaiset johtopäätökset sitten poliittinen eliitti kullakin tekee. Ja ehkä sitä niin kuin, tämän tarinan ja tämän tulkinnan merkitystä korostaa vielä erityisesti se, että nyt kun me ollaan nähty tavallaan tämän hallituksen aikana tietynlaista politiikkaa määrittää hyvin suuresti tämmöinen aika voimakas julkisten menojen leikkaaminen ja sitten toisaalta myöskin tämmöinen pyrkimys parantaa vientikilpailukykyä ja niin kaikkea kustannuskilpailukykyä ja sitten lisätä työn tarjontaa, niin tämä politiikkalinja on nyt tällä hetkellä aika selkeä, mutta voidaan todeta, että se politiikkalinja oikeastaan alkoi jo edellisen hallituksen aikana, jolloin itse asiassa hallituksessa oli kokoomusta lukuun eri puolueet. Toisin sanoen kysymys ei ole niin kuin pelkästään ikään kuin puoluepoliittisista linjauksista, vaan sellaiset tulkinnat, miten me ymmärretään, että tässä, mistä tässä kriisissä on kysymys, niin periaatteessa voi ohjata eri puolueitakin toimimaan tavallaan mahdollisesti jossakin tilanteessa ikään kuin näennäisesti omaa tahtoaankin vastaisesti. Sen vuoksi se politiikka tapahtuu paljon siinä keskustelussa, että miten me ymmärretään, mistä tässä kriisissä on kysymys. Se on se keskeinen valtakamppailu, mitä me tavallaan käydään tässä yhteiskunnassa. Sillä meidän hyvin vaikea politiikan tila rajoittuu aika kapeaksi sen jälkeen, kun yksi kriisitulkinta on voittanut sen keskustelun. Silloin me voidaan keskustella vain pienistä detaljeista, että miten me voidaan ikään kuin tämän tietyn tulkinnan sisällä sitten näitä poliittisia muutoksia tehdä. Sellaiset isot vaihtoehdot on siinä tapauksessa poissa pelissä. Mutta näin, tällaisella rakenteella me mennään.